Moikka moi! Mä tässä taas, mä olin tekemään teille video ilman mitään asiaa, koska mä en tosiaan oo pitkään aikaan tehnyt teille mitään videoa. Mut joo. Mä kerron vaikka siis mitä mä tein, oota, mikä viikonpäivä tän on? Tiistai. Sunnuntai. Mä kerron mitä mä tein sunnuntai. Mä menin Sälkänniemeen, Ihkudaa, joo. Siellä sato vettä. Mä olin ihan märkä ja ei sitten. En mä tiedä. Olin siellä pari mun kaverin kanssa, oli ton yhden nuorisolla järjestämät se mikä se on? Niin, retki, ei kun mikä en mä tiedä. No mut joo. Mä oon taas vaihteeksi saatana väsynyt. Ennen kuin mä oon kuvat tätä videoa, mä nopealla vaan sottasin jotain meikkiä ja sitä. En laittaa näissä hiuksia tänne vähän, mutta enää mun tuperaukset nyt näy yhtään. No mut niin. Vittu, tässä on muuten käsi kipeäksi, kun pitää tätä kameraa tuolla tavalla. Oh fuck. Mut joo. Ahoja, mitäs mä sit kertoisin? Mä ajattelin mennä tänään koiran kanssa pitkän lenkin nyt, kun tuolla ulkoon kerrankin oota suht hyvä ilo. Ei sadakkaa. Ihan hyvä ilma tuolla. Ei voi kiistää. Niin. Missä muuta? Ei jaksa pitää tätä vitun kameraa. Hauska elämä. Stelol. Apua. Kamera pysy mun kädessä. Apua! Mä ootan. Mitä sanoo? Mä kuvaan nyt keittiössä, koska täällä keittiössä on niin saatana hyvä valo, että ihan tosi vitun hyvä video. Niistä olisi paljon laatu. Mitä muuta? Mitäs muuta mun mahtaa mennä? Mä sanoin, että mua väsyttää. Kun haukottelin silmät alkaa vuotaa. Kivaa! Aamupalaksi mä söin jonkun vitamiinipatukan, salaatti ja sit niiden jälkeen kännykakku. Se oli hyvä. Sitten siinä pannukakkujoukossa oli mitä se oli? Vaniljajatski ja mansiko ja vittu muuten oli hyvää. Joo. Perho tässä näin. Voin katsella ulos. Hehehe. Koska stalkeroimista. Hehe, siellä se on. Piha. Niin sanoisinko mä, että mä teen tänään? No, en mä oo varma, mutta mä sanon sit vaikka uudestaan. Whatever, I don't care. Mä menen mun isoäidin luo, se korjaa mulla pari paitaa, se korjaa mun housut. Kun mulla on semmoset sepeliäkälkimät, niin se on 2 reikää polvessa. Se oli 2 semmoset ihan minimaalisen pienet reijät, mut sit vähän niinku suuren jumalattoman kokoisiksi. Sitten mulla on paitoja, mitkä pitäis korjata ja sit 1 paita, mikä on peräseen kohdalla liian iso, niin se pitäis vähän niinku pienentää. Niin ihana. Voisi periaatteessa näyttää se. Täällä on mun huoneessa. Se on ihan
sekainen. Siinä on meidän koira. On se kyllä aika sepä. Oho ja. Mä käyn tettis sen paidan. Ottakaa vaikka sen aikaa. XD. Löytys. Mä löysin sen paidan. No niin, sit levitetään se tohon, että ihmiset näkee sen. Kui vitun hieno se on. Mä laitan aikaa. No niin, nyt se paita on tossa. Mä nyt näytän sen. Tommonen. Se on Pepun kohdalta ihan liian iso mulle, joten sitä pienentää. Ja sit tää paita, mikä mun nyt on päällä, tämä söpö, mikä tää on, pääkallopaita, niin sekin pitää pienentää. Ei pieni, korjata, voi vittu. Oh. Vittu, mä en keksi yhtään, mistä mä puhun. No, Takas tää istuu. Oho jo. Tää video on nyt ollut jo 6 minuuttia. Mä sanon mitään jälkeen. No Pikachu. Jopa, mä haukotuttaa, silpä takaa vuotaa. Apua. Nyt tässä ikinä väsyneenä alkaa tekee video. Joo, mä haluan Pikachu. Sitten, ja muut mä haluan siniset lyhyet hiukset, jotka välistä käyttäkö te niinku vittumisen harja. Ja mä käsillä saa niinku tässä on tämmönen söpö, joku mikä tää on Hello Kitty harja, niinku on semmoset tommosen tohon. Tommosen, mut vasta sen pitäis olla vähän lyhyempi. Ja nyt mulla on semmoset tämmöset vammaiset hiukset. Tämmöset vammaiset. Vittu nää vammaiset, kun mä en oo tehnyt niiltä nää mitään. Vammanen kun on. Oh my god, oh my god. Mitä mä teen? Mä soittaa. Tiedättekö, että varmaan lopetetaan videon tähän ja... Aloitetaan video tähän. Bye bye!